Missä mun jesteri on tossa? Me laitetaan pinkkejä vastaan. Happy Lives! Ai niin, onks mä sit se, että pitää skillipointi ottaa ensimmäisen sen mukaan ja pistää auto-levelabilitit. Joo. Pistää ne Fox. Mä en näe sit, missä helvetsä tossa. No niin, vihaseksi. Gladiator! Oh my! Riftwalker! Flux ja gladiaattori. Mitä? Ei mitään. Accident! Ala vittu selittelen vielä. Kyllä se voi olla. Niillä on aika ihana tiimi. Oh. Minus. Stunnit, mitä ne ovat? Mm. En ole koskaan stunnit. Taas toi vittu. All night. All day. Yritän liikkua taas. Jep. En ajatellutkaan liikkua yhtään mihinkään. On the second thought. Mulla oli viimeksi kun pelattiin, niin tuli Elloon ja ekaksi kamaksi mun piti tehdä mokki. Mä en muuta monen batteria. Noni, autolevel on vilitis. Ei mulla oo semmoista. Varmaan... Mä käytän mun vanhaa kauppaa. Varmaan tää ottaa tätä stunnia vikan. Menittekö te jo? Joo, just menti. Sä okay. Pidät sun ihmetaulu. Saaks mä tota niin... ostaa jotain runeita yli? Saa. Okei. Kaikki consumablet voi ostaa. Ja kamat, joihin ne ei tarvii reseptiä, ne maksaa alle 400. Mä vois ostaa mana batteri. Niin voit. Siinä on hyvin listattu kaikki, mitä saat ostaa. A wise choice. Manapo. Toi kohdipasti ihan toi. Sieltä saattaa puuttuu vielä joku pari. Joo, sieltä puuttuu varmit ja paudaa ja... Let's go! Ja. Manabatteri on tähän muuttus. Tuliko? Manabatteri ruvat ostaa. Okei. Okay. Yeah. No ihan just. Ne aina vaihan puremaa tästä. Tuodaan te tossa. Let's go! Ja ekan pitää ostaa kenkä. Sit vasta eka ite. Aha. Joo. Kerkoisit. Mä itse asiassa on tehnyt jo yhtään valmista. Niin. Let's go! Mikä sulla on meidän kaiteli? Se Rebrokin. Aivan. Oikeesti. Cherry Bombers! Kiddings, I am not. Boom. Bug. Sä et veti paskasti ton mehe. Bug. RB ei mitään osas. Selvä. Ei voi mitään. What will I discover next? Let's go! Noni. Mitä perä? Let's go! No niin, ammus. Mitä? Perresettä. Ei onnistunut. Eikä saanut mua alas. Just another obstacle. Interesting. A wise choice. Adventure awaits. Shadows. Tästä taas tulee niin tappaja tästä herrasta. Just another obstacle. Se tuli lähtenyt tuon monaan. What is it? Interesting. Se tulee olemaan niin paskaa. Let's go!
Ai niin, mulla on. Let's go. Oli. Tekä ei saa. Okei, jälleen. Se on mun tavara. Toi on pakollinen. Siinä lukee train market. Let's go. Let's go. A wise choice. Ja katsotaan jotain emo-pase. Emo. I wonder. Skotta tulee kattoo. Let's go! Jos se on rekeli enää. Minä katsoin. Hyödytys prosenttia on massiivis. Interesting. A wise choice. Tästä tulee tappaja. Lekka Richardit. Kengiks. Lanserit. Nyt tota saa lämää. Sit toi Andron puhki. Shadows dust. Kovaa vituttaa se nullfire, et semmonen pitää sitten. I'm going around and trapping them, be ready. I'm going around and trapping them, be ready. Tai ne huomaa sen näkö. Let's go! Just another obstacle. Shadows dust. Mä mennään parkkiin. Ei oo sun. Ei oo sellaista. Ei oo sun.
I'll whip them in shape. Ai, mikä kannatti haastaa? Cool. What is it? Onks nää taas näitä vai sitten voitetaan? Ja voidaan sama mikä on. Ehkä se on se virallinen juttu, mitä me tarvittiin vaan nyt. Täytyy vain dummiin paskaa. Niin. Nyt tulee sitä randomia paskaa. Danger always seems to find me. Are you looking for a fight? What is it? Ah. Adventure awaits. Mä oon huonoa, että toi ykkönen on tos myös. Toi kakkonen. Interesting. Siinä on. Miks sä oot ottanut sen pois, et mä voi pullis? Aijaa, miks mä voi pullis suosta? Mut esim. Buudilta mä voin. Jännä. Jännä. I'm back. Niin kai jotenkin se on. Win. Brutalizer. Kysy mä aalees tunne. Mä sain mä sain armarin. Hellfloaterin. Nyt Aurora in the deck. Joo, aika hyvä ite. Ihan ok ite. Saa palo Aura shit. Nyt on Ristart ja Barbera. Kohta alkaa kysyä mitä pittuina meikkaamaan. Ai toi on miksi sä et ottanut ultia? Meneekö mä tonne vai mitä? Adventure awaits. A wise choice. Oh. Ai pari. Mitä mä tässä? Ei kai sama. Ai ai ihmettä. What is it? Are you looking for a fight? Onneks mulla on tää lifesteal. Let's go. Auttaa tosta. Joo, mun on vaan treenit saa siinä. Yeah. Yeah. Mitä se on? Tiedätkö, Simo, mitä tota... Näin toi Instaari tekee? Let's go. Eihän se tiedä, kun se on vaan paljon pelaa. Ei, mutta se on ihan sika kätevä, kun jos sä laitat sen, niin saat luopeet aika paljon. Mutta tuolla on mut sille, että sä menet aika koko aika. Niin. Ja kun sulla on niinku milli HP-t. Niin, sä laittaa sen päälle. Niin, se on tää. Paska toi ulti, kun mä ajattelin, että haluttu vaan karkuun, niin... Adventure awaits. A wise choice.